Hei sinä pyöräilijä. Nyt kannattaa olla kuulolla. Et kai sä vaan pese sun pyörää enää tällaisella pumppupullolla. Tai varsinkaan jollain pesusienellä ja ämpärillä. Nimittäin me pestään nykyään meidän pyörät tällä Kärcherin OC4 matalapainepesurilla. Pesurin saa tilattua eri lisävarusteilla ja meidän valinta on tietenkin tämä pyöränpesusetti, joka on suunniteltu nimenomaan pyörien pesuun. Pesurin mukana tulevien lisävarusteiden, kuten tämän vaahdottimen ja yleisharjan ansiosta, se tekee pyöränpesusta vaivatonta ja kivaa. Tämän pesurin oman säiliön ansiosta tätä on myös helppo kuljettaa mukana, eikä esimerkiksi likaista pyörää tarvitse enää kuljettaa autossa. Tämän pesurin monipuolisuuden ansiosta sillä hoituvat meidän perheessämme myös lastenrattaiden, terassikalusteiden ja syksyisten kurakelien aikaan myös koirien tassuen pesut. Nappaa alekoodi matkaan ja suuntaa Kärcherin verkkokauppaan. Linkki löytyy biosta.